Ajoneuvon voimansiirrossa vaikuttaa monenlaisia voimia. Kuluneet tai heikkokuntoiset osat voivat vaikuttaa paljon ajoneuvon turvallisuuteen ja matkustajien mukavuuteen. Joustonivel, joka tunnetaan myös nimellä rättinivel, on kuminen ja joustava kiekko osana voimansiirtoa. Sitä käytetään takavetoisissa ja nelivetoisissa autoissa. Se välittää väännön vaihteistolta kardaanille. Moottorin koko vääntö välittyy kardaanin avulla ja siksi joustonivelen rakenne on tärkeää. Tämä liitos vaimentaa isku- ja sivuttaisvoimia. Se vähentää voimansiirron kuormitusta ja vaimentaa sivuttaisen kiertoliikkeen välittymistä. Tämä vaikuttaa ajoneuvon meluun, tärinään ja ajomukavuuteen, kun autolla ajetaan erilaisilla tienpinnoilla. Tällä osalla on ankara tehtävä ajon aikana. Siksi on tarpeen tarkistaa sen kunto määräaikaishuoltojen yhteydessä. Jos joustonivel on vääntynyt, niin se aiheuttaa tärinää voimansiirrossa. Tärinän taajuus kasvaa kiihdytyksen aikana. Fiibin joustonivelen rakenne vaimentaa isku- ja sivuttaisvoimia, jolloin voimansiirtoon kohdistuu vähemmän pituussuuntaisia ja epäkeskeisyydestä aiheutuvia sivuttaisvoimia. Vääntö voimansiirrossa välitetään erikoisvalmisteisen silmukkarakenteen läpi. Rakenne sisältää tekstiilikuituista TENPU-teknologiaa. Se vulkanoidaan kumilla ja samalla se saa metalliholkit kiinnityspultteja varten. Näin muodostuu erittäin kestävä ja joustava liitos, joka vaimentaa vääntöhuippuja ja tasoittaa sivuttaisia, akselin suuntaisia ja epäkeskeisiä liikkeitä. Tämän etuna on sen kyky vaimentaa kaiken suuntaisia voimia ja myös iskumaisia voimia, antaen sille samalla pitkän käyttöiän. Jos joustonivel on tarpeen vaihtaa uuteen, on tärkeää lukea kaikki asiaan liittyvät tekniset julkaisut. Tutki kardaanin keskittävät pinnat sen päätyjen liitoksissa, kaikki muutkin kosketuspinnat, reikien kohdistuminen pultteja varten ja pulttien kierteet. Vaihda uuteen, jos tarve. Jos jokin näistä on viallinen, saattaa kardaani yhä täristää, vaikka joustonivel on vaihdettu uuteen. Viallisen joustonivelen vaihtamisen jälkeen asenna koko kardaani ajoneuvoon. Tiukkaa kaikki kiinnitykset ajoneuvon valmistajan ilmoittamilla ohjearvon momenteilla. Koe aja ajoneuvo ja varmista, että voimansiirto toimii tasaisesti.